mun nimi on Nurme Riikka ja olen yksi Nosteen tuotteistajista ja omistajista. Haluaisin kertoa vähän meidän asiakkaiden tarinoiden kautta, että millaista on työskennellä meidän nostelaisten kanssa. Ja kerron vähän myös siitä, että mitä me luvataan meidän asiakkaille meidän projekteista. Tuotteistamisen tarkoitushan on tehdä ostamisesta helppoa asiakkaalle, mutta myös toimittamisesta kannattavaa. Eli tavoitteena on, että me saadaan enemmän kauppaa vähemmillä kustannuksilla. Ja meidän tavoitteena on se, että asiakas saa tuotteistuksella tuloksia nopeasti. Eli Nosteen tuotteistusprojekti Spurtti, suolakaivos tai umpihanki kestää aina 3 tai 4 viikkoa. Projektilla on selkeä alku ja loppu ja asiakas saa selkeät stepit siihen käytännön vientiin vielä projektin päätyttyä. Tämä on useasti se, mistä useat asiakkaat kiittävät, sillä tämän listan pohjalta on hirmu helppoa lähteä jatkamaan tekemistä yhdessä. Tuotteistuksen tavoitteena on aina epätäydellinen tuotteistus, eli se tarkoittaa sitä, että me lähdetään mahdollisimman nopeasti heti projektin päätyttyä asiakkaisiin testaamaan sitä, eli varataan selkeästi myyntikäyntejä. Joskus tehdään testausta myös jo projektin aikana. Meidän projektit on tosi konkreettista tekemistä, me laitetaan hihat heilumaan heti. Meidän tavoite on aina, että asiakkaat oppivat tuotteistuksen niksit ja voivat jatkossa itse toistaa sen tuotteistusprojektin. He tunnistavat, mitkä ovat hittituotteita ja osaavat tuotteistaa sellaisen myös sinne omaan bisnekseen. Tuotteistushommin kannattaa aina värvätä mukaan palvelujen myynnistä, markkinoinnista ja tuotannosta vastaavia tekijöitä. Silloin kaikki ymmärtävät sen palvelun samoin, mitä palvelu sisältää ja mitä se ei sisällä. Kaikki sitoutuvat siihen palvelun toteutukseen ja sisäinen myynti hoituu silloin paljon sujuvammin. Usein tuotteistusprojektit tuppaavat jäädä kesken. Tuotteistushanke harvoin onnistuu, tehdään jos ehditään periaatteella oman työn ohessa. Siksi asiakkaat usein toteavat, että on helppo tulla kiteytyksen ammattilaisten pöytään. Me autetaan antamaan vähän ulkopuolista näkemystä ja haastetaan myös niitä asiakkaan omia ajatuksia. Me myös varmistetaan sen, että projekti menee maaliin aikataulussa. Tuotteistaminen kannattaa, vaikka se vähän vaatii työtä, niin se on myös oikeasti mukavaa. Meidän asiakasvalinnan kriteeri Nosteessa on, että me tehdään töitä vain mukavien ihmisten kanssa ja mukaviahan kaikki meidän asiakkaat ovat olleetkin. Ja vaikka me luvataan, että ei laulua, ei leikkiä, niin projektit ei ole pelkkää raadantaa, vaan niissä on oikeasti myös hauskaa. Jos nyt mietit, että voisit lähteä tuotteistamaan omia palveluita helpommin ostettavaksi ja haluaisit ehkä jutella niistä ulkopuolisen sparraajan kanssa, niin varaappa minulle tai Tommille tai Minnalle lyhyt juttelu, niin käydään läpi vähän, millainen tuotteistusongelma sinulla on siellä käsissä. Meidän yhteystiedot löytyy sieltä meidän verkkosivuilta noste.fi. Nähdään ja kuullaan. Moi moi!